Puilo julkaisi tänään Q1-tuloksensa ja meillä on sen tiimoilta haastattelussa yhtiön toimitusjohtaja Juha Saarala. Morjesta Juha. Morjesta. Jos tuota, alkuun käytäs helppo kysymys läpi, eli miten teidän Q1 meni? No Q1 oli tasainen, ei ollut isoja yllätyksiä. meni niin kuin odotettiin niin kuin suorituskyvyn puolelta. No sitten tietysti siellä oli nämä lakot, ja, ja kuten tuossa aiemminkin jo kommentoitiin, niin ne vaikutti jossain määrin, mutta meidän arvion mukaan niin ei aiheuttanut meille kaupallisia ongelmia suurissa määrin. Totta kai e, hankaluutta tuonne meidän logistiikkaan, ja, ja piti joitain säätämistä tehdä siellä, e, tietysti ylimääräisiä kustannuksia, mutta ne kustannukset kai niin suuret ole, että ne olisi ollut niin dramaattisia tai merkittäviä, että tuo iso kuva tuosta niin kuin eka kvartaalista niin kauheasti muuttus. Kuukaudet oli kaikki hyviä. Totta on, että huhtikuun lopussa takatalavi leikkasi vähän myyntiä pois. Mutta siis tämmöistähän tämä on. Suomen kevät ja Suomen tuota, niin, niin talvet tulee joka vuosi vähän eri aikoihin ja tyypillisesti se kysyntä sitten siirtyy aina sitten niiden säitten sitten muutosten mukaisesti. Just näin. Asiakasmäärät kasvoivat vertailukelpoisesti jopa 7 prosenttia. Niin, tota, miten te näette, että miten te olette vertailukelpoisen kasvusuhteen suhteen no, tota, pärjännyt markkinaa no, kyllä, me, kyllä, me, saadaan uusia asiakkaita. Meidänkin kasvu on perustunut nimenomaan se asiakasmäärän kasvu, joka on erittäin tervettä. Tässä vielä, kun mennään kohti sitten parempia aikoja, niin keskiostos varmasti alkaa myöskin tervehtymään sieltä. Se on erittäin vahva vipu, asiakasmäärän kasvu tulevaisuudessa ja keskiostoksen kasvu samaan aikaan, niin siinä ollaan voima oikealla puolella. Mutta joo, me eletään nyt varmasti niin kuin reaalitaloudessa kuluttajamarkkinassa niin sitä aikaa, missä me ollaan aivan siellä pohjalla. Se näkyy myös monessa muussakin tilastoissa, muun muassa maksuviiveinä. Ja tuota, kieli kyllä siitä, että asiakkaalla on rahat tiukassa. Ja siinäkin mielessä niin on tosi hyvä, hyvä, tilanne meillä, että eihän kokonaiskaan markkina, kaupan markkina ole tässä kasvanut, että tuota, me saadaan uusia asiakkaita meidän, meidän sitten tai asiakkaat löytävät meiltä, meidät ja me ollaan erittäin hyvä uusi vaihtoehto sitten tuota asiakkaalle ja ovat siis vaihtaneet paikka. Omien tuotemerkkien menekistä ei ollut raportilla puhetta, mutta mainitsitte, että hankintavolyymit on näissä omissa tuotteissa ollut nousussa, niin tarkoittaako tämä, että nyt ruvetaan varautua sitten kesän sesonkiin ja tuota, ehkäpä voidaan olettaa loppuvuodesta, että omien tuotemerkkien osuus liikevaihdosta jopa kasvaisi? Ja tavoitteena on kasvattaa, kasvattaa omien merkkien myyntiä tasaisesti vuodesta toiseen lähestulkoon kaikissa tavararyhmissä, mitä me myydään. Eroja siellä toki on, mutta että, tuota, jo kaikkiin tavararyhmiin lisätään. Ja se ei liity pelkästään kevääseen tai kesään, vaan ihan ympäri vuoden myytäviin tavallisiinkin tavaroihin. Meillä on pitkä aikavälin tavoite se, että päästä sinne noin 30 prosentin osuuteen kokonaismyynnistä ja sitä kohti me mennään. Just näin. Sitten tietyt kaupan alan toimijat ovat kertonut, sijoittajille ja analyytikoille, että hankita hinnat olisi tällä hetkellä ollut laskussa, niin miten tämä näkyy sitten puilon tuote kategoriatten kohdalla? No viime vuonna niin kuin tehdashintojen ja tukkuhintojen alenemaa jossain määrin nähtiin. Meillähän normalisoitu rahtien hinnat ja, ja, ja muitakin ajureita siinä toki oli, mutta jos katsotaan tästä alkuvuoden aikaa, niin ollaan kyllä aika stabiilissa tilanteessa tämän suhteen. Tämä on tällainen monimuuttuja yhtälö, niin, niin kuin tiedetään, että hankintaan vaikuttaa muun muassa tietysti se tehdashinta ja siellä, siellä raaka-aineet ja tehtaan tuotantokustannukset. Sitten siellä on mukana tietysti valuuttakurssit, mikä on euro- ja usa välinen kurssi. Sitten siihen vaikuttaa merirahdit, jotka on ollut selkeästi nousussa taas alkuvuonna. Että nääkö summaa, niin me ollaan tässä, kun katsoo viimeisiä kuukausia, niin ollaan kyllä aika, aika, tuota niin sellaisessa stabiilissa tilanteessa. Okei. Okay. Sitten tiedotitte hiljattain, että Kirkkonumelle ja Lohjalle avattaisiin ensi vuoden aikana, eli 2025 aikana, uh, uudet myymälät. Niin miten nämä valikoitu teidän paikkakunniksi ja miten te näette sen paikallisen kilpailutilanteen näillä paikkakunnilla? No yleisesti ottaen, niin, niin kuin sekä pääkaupunkiseudulla että Uudellamaalla, ni niin meidän myymälöitä on selkeästi siihen potentiaalin nähden liian vähän. Kirkkonummeahan me ollaan, ollaan tehty jo neljä vuotta sitten jo itse asiassa tehtiin sopimus sinne, ja, mutta sitten se prosessi vähän venyi johtuen, johtuen kaavanmuutoksista ja kaavavalituksista. Niitä aina silloin tälle matkan varrelle sattuu, No kirkkonummi paikkakuntana on riittävän, no etäällä, eihän meillä tässä nyt myymälöitä ollutkaan, Nummela on nyt lähin tällä hetkellä siinä, niin, niin tota, ja sitten pitää tulla jo Espooseen Laajalahteen, että eihän meillä ole, se on ihan selkeä paikka, kirkkonummi itsessään paikkakuntana on sen verran iso, ja tuota, no, siellä kilpailutilanne on suunnilleen sellainen, mikä se nyt on yleensä Suomessa tällaisissa paikkakunnissa, sieltä nyt niin pääpeluurit pääpelurit löytyy. No mitä Lohjaan tulee, niin Lohjassa, Lohjalla kanssa, niin, niin, tässä on pari vuoden ajan tehty töitä, että löydetään paikka sieltä. Kilpailutilanne on siellä about samaa myöskin, eli nämä tunnetuimmat ehkä, ehkä yhtä, yhtä tuota, niin, niin, poikkeusta lukutottamatta sieltä löytyy. Ja Lohjalta löytyy myös paikallista kilpailua. Mutta sinällään tämä kilpailutilanne ei ole meille sellainen valintaperuste, että me ollaan totuttu toimimaan näiden Suomessa toimivien keskeisten kilpailijoiden kanssa tiedetään, että miten, miten tuota me toimitaan sitten heidän joukossa. molemmat kaupungit erittäin hyviä, ne on, ne on, niissä on tuota asukaspohja hyvää, ne on riittävän etäällä meidän tämänhetkisistä myymälöistä ja sinällään kaikki yhtälö toimii. Että tästä ei pitäisi syntyä sellaista tietynlaista kannibalisaatiota, mitä saattaa syntyä sitten useamman kaupan. Ei, ei ja, näistä ei synny sellaista. Ei. Just näin. Sitten tota, kun mittakaava kasvaa, yritys kasvaa ja aiotte tulevaisuudessa kasvaa, niin tähän vaatii, vaatii investointeja. Niin voisitko vähän kertoa, että niin kuin missä vaiheessa puoli on investointien kanssa ja saattaako lähitulevaisuudessa tulla sitten jotain isompia investointitarpeita? No meidän investoinnit on hyvin pitkälti liittyy niihin investoihin, kun me avataan uusi myymälä ja me investoimme niissä myymälässä olevaan käyttöomaisuuteen ja ne tasot on varsin matalat. Meidän kasvu tässä lähivuosina ei edellytä meiltä merkittäviä investointeja. Tämä strategian toteuttaminen, mikä me ollaan julkaistu, ei edellytä meiltä merkittäviä investointeja. Että voi olla, että kasvu jossain kohti vaatii kyvykkäämpää ja järeämpiä Tuota niin, IT-järjestelmiä ja ohjelmistoja, niitä saatetaan joutua päivittämään, mutta niihinkin nekin investoinnit on kuitenkin varsin maltillisia. Sellaista, että me ruvettaisiin tekemään jotain 10 miljoonia investointia, niin en lähivuosille näe ainakaan tällä hetkellä. Tämä Joo. nykyisen strategian toteuttaminen niin ei edellytä sitä. Okei. Okay. Sitten tuota, ohjeistus toistettiin ja tuota, sitten vähän niin kuin pitemmälle tulevaisuuteen ää, pohtien, niin onko nyt niin kuin näkyvissä jonkun kaltaisia merkkejä siitä, että kysyntäympäristö saattaisi olla niin kuin kehittymässä parempaa päin? Joo, no meille, me ajatellaan sillä tavalla, että kysyntäympäristö, jos katsotaan viimeinen kaksi vuotta, missä me ollaan oltu, kysyntä, kysyntä on ollut, ostovoima on ollut alempia, ja se on näkynyt asiakkaiden että niin ostokäyttäytymisessä niin laajemmin, niin me ollaan pärjätty tässä tilanteessa varsin hyvin. Sitten jos peruutetaan tuonne neljä vuotta taaksepäin, viisi vuotta taaksepäin, elettiin parempaa taloudellista aikaa, niin me ollaan pärjätty myös siinä hirveän hyvin. Eli me ei olla näistä niin kuin, tällaisista talouden sykleistä niin riippuvaisia kuin ehkä tämä toimiala keskimäärin. Mutta tuota, ja etenkin niin suhtaa, suhdanteessa, niin, niin sekä puilo- että halpakaupat ylipäätään, niin heidän niin suhteellinen kilpailu, etu ja kyvykkyys on parempi. Mutta se ei tarkoita sitä, että sitten, jos, sitten kun tuota parempi tuota aika alkaa ja talous lähtee nousuun, että, että tuota me jotenkin pärjätä siinä tilanteessa huonommin. Meillähän on tästä hyvin paljon näyttöä tuota vuosilta ja puiloon. on tuota vanha yhtiö, eli 40-vuotias yhtiö, niin me tiedetään kyllä, että miten tämä konsepti toimii sekä matalasuhdanteessa että myöskin nousu, nousu, nousu tuota kautena. Mutta pieniä signaaleja nyt on olemassa, kun me seurataan esimerkiksi rakentamista, seurataan tietysti tuota meidän kilpailijoita, niin on nähtävissä, että kuoppa olisi ehkä ohitettu. Ja kuten tuossa aiemmin sanoin, niin tämä hetkinen meidän arvio on, että tässä reaalitaloudessa, kun puhutaan yksittäisten asiakkaiden ostovoimasta ja rahankäytöstä, niin me varmaan eletään näihin aikoihin ehkä nyt sitä pohjaa. Ja, ja pieniä signaaleja siitä, että mentäisiin parempaan kysyntäympäristöön, niin on kyllä olemassa. Kiitoksia haastattelusta. Joo. Kiitos.